Jaha. No. Kohta täällä on paljon vettä. Ei muuta kuin siitä se alimmainen vaan. No. Tulppa auki. Tulppa auki. Platformeista menee läpi. Ei vaan siinä oli platformin värissä reikä. Eihän oo. Menee sit tosta ekasta platformista läpi. Menee myös toista platformista. Aijaa, sä pistit sen. No. Siellä on aika paljon vettä. Täällä on jo niitä. On tossa kyllä vielä tilaa valuakin, mutta ei siellä kyllä hirveen paljon ennen. No kyllä sitä ainakin vähän kuparia paljastu. Mä tos, että antaa ainakin meille rahaa jonkin verran. Luulis, että on tullut. Mulla on 21 hopeetakin. Oha, tää tullu aika paljonkin alaspäin tää vesi. Ämpäri. Et ottanut kuparia. En ottanut vielä. Voin minä sen ottaa, jos ei. Jää, kyllä mulle kelpaa. Sitä. No, just kätevästi toi yksi. Noin. Mä kierrän tuon kynttiä. Jes. Älä nyt huku sinne. Muista se briefi. Ota se perhana ruukku sieltä sitä paitsi. Mikä vitun ruukku? Ai kato, tossa on tommonen. Eiks me saa sinne pohjan reikää tai mitä? Ei. Ei siinä näy ainakaan mit. Ei sielläkään näkynyt mitään. Täälläkään ei ollut mitään. Kyllä vähän näyttää epäilyttävältä. Näytetään toisaalle. Looking suspicious. Noin, se jatkaa sinne päin. Valuttaa siitä noin veet tähän oikeelle, niin... Ai niin, jos pistä mahdollisimman alas. Sille, että kynttilä pysyis pystyssä. No joo. Ai se pitää tehdä tuo kuoppa tohon tälle tasolle. Ja niin se vielä valuttaa tuoltakin sitä vettä, eläkää nyt sieltä tulko enää tänne. Se taso on siinä, ei sitä oikein saa siitä alemmas. Niin mä teen tähän vaan, kun... Oi, perhana mä taas hukun. Hopsa. Saat sä plattoja tohon veen alle mulle. Tai portaat. Ei, mut siihen saa tarvittua portaat. Mikäs tää? Sone. Au! Mitä vittua? Sä olit liian lähellä. Tai siellä oli hiekkaa niin. Jossain. Varo! Älä hakkaa yllältä. Vai tehdäänkö reikä? Ei, hakata yllältä. No siellä jotakin jossakin. Vettä kuuluu. Oho! Saa rautaa. Mitäs tuolla näkyy? Mitäs tää on? No mitäs tää on? Silver ore, oho. Oho! Tää on muuten aika paljonkin. Siitä on aika reilusti tää hopet. Jee, silveri. Ups. Se on varmaan portti, noin jo. Joo, varo muuten siellä on hiekkaa. Se on vieläkin. Missä? Vielä yksi. Eiks toi jo? Joo, siinä oli vielä.
Jatketaanko sinne päin? Jatketaan vaan, hyvinhän tää menee. Täytyy hopeeta ja kaikkea. Oh, hello. Jatka ottaa talteen. Ruukku, ainakin. Rahaa. Oh, hello. Jaa! Menit sitten sinne. Moi! Mä katsoin, siinä oli maata, mutta se olikin hämiksä. Aika rennosti meni. Nyt itse ajattelin, että nyt pelaa varoilla, niin jätkö vasta tönks, hyppää sinne. Aika hyvällä välillä pistit noin. Vittu. Vittu hiekka, kun tähän pitää sotkea. Noin. Jaa, siellä on ettiäisiä. Vittu kun pommia mä heittäisin ja kahtosin mitä tuolla. Ei. Mulla on pommia. Viskappas sinne, huomaat niitten tarkkuuden. Itse asiassa ota sinä tuota käyttöön nää. Älä nyt pois niitä heitä hullu. Mä ajattelin heittää ne sulle, mutta... Kato! Treasure! Pohjalla. Missä? Puusilmä. Puusilmä. Tässä alla. Treasure. Aa. Ja se on muuten kuvarikolikko. Kolme iron baria. Hei hitto. Sä saat ton. Toi on aika cool. Mä otan ton iron baari. Sä saat ton. Vai missä noi pommit tosta maasta? Sä saat tuplahypyn tolle. Oho, matoi. Mihin ne pommit tuli sulle? Mulla on nimittäin inventaario täällä. Ja siinä... Aha. Mihinkä se meni? Ota meni jonnekin. Ja kyllästy. Siinä on kuparia. Kuparia ja ota se arkku. Ah. Niin, mä otin sieltä sen juomaan. Ota se arkku. Hetkinen. Isket sen vasaralla paskaks. Onks sulla vasaraa? On mulla jossain vasara. Otat sen messi, kun se kuitenkin maksaa tehdä pari rautaharkkoa ja reilusti puuta, niin se tointa ottaa talta. Vittu, tää jatkuu ja jatkuu. Siistii. Sweet. Hehe. Pond. Tossa on muuten kuparia katossakin. Aha. Mitäs täällä? Toi on kyllä siisti. Tuo sun tuplahyppys. Ruukkuja. Ekuippasit sä sen jo. Sä voit tehdä tuplahyppyjä. Niin ja hyppäät sitä uudelleen. Se on Cloud in a Battle. Joo siis mä... Jos vaan mahtuisit tekemään. Joo siis kyllä mä tein tossa. Tein tossa, mutta kun tässä ei oo niin. Tilaa. Niin. Johan siihen mahtuu. Ei kun sinne. Voitais mennä muuten craftaille jotain kivaa. On muuten kuparia. Aika reilusti. Oho! Mikäs toi on? What? The blood moon is rising. Fucking sweet! Silleen, I don't know what it is. Okay! Freaking awesome! Tähän plattaa lisää tähän. Sulla on plattaa. Teppäs siihen. Plattaa kai ollenkaan. Mitä tää on? Topaasia. Tää on tässä... Onneksi tätä ei oo ku perkelees. Juu sille, kuparit unohtu. Kiitäviä! Topaasia.
Itse asiassa en mä saa yhtään topaasia niinkään. Eikö onhan mulla vaikka kuin perkele? Et sä muka saanut? Mahtu vielä, outoa. Mulla on 4. Jumalauta, mulla on dörtti. Mä käyn mättäne tonne kuoppaan. No jos sulla oli... Mitä vieläks siinä oli? Oli yksi. Mä käyn mättää tän kuopan täältä mun kaikkee paskaa. Selvä. Tuo. Mitä muuta rojuu mulla? Rotten junk ja silkki. 250 kiveä. Ai, mulla on 750 kiveä. Mäkeen. 250 hiekkaa. Kaikki maailman turhakkeet. Onks siellä jotain? Eiku sä vaan haluut just silleen, että lisää. Mä ajattelin käydä kurkkaamasta, olisiko siellä jotain, mutta eipä sillä mitään tai on. Olisiko vissi tulla vasemmalta puolta kurkkaa? No ei siinä nyt varmaan. Mikä todennäköisyys on silleen, että yhdessä esiintymässä olisi vielä lisää? Juu. Nyt meni henkilökohtaiseksi. No. Ei voi olla noin vaikeet. Ai niin! Toi on kyllä freaking sweet. Miten mä hoion ton? Näin. Se meni pois. Munkin pitäis varmaan tähän lattaan. Minkä takia mulla on 2? Mulla on jotain 30 ja 30 puutossa eri paketeissa, tosi järkevää. Mani. Aha. Rautaa. Rautoo. Kyllä musta tuntuu, että ei me eilen nähty rautaa siellä kuitenkaan. Kyllä toi on kuitenkin niin sen verran ton ero. Pitää silmää, vaikka olikin heikko oloni. Aha, mato. Missä? Tuu tänne. Suskalla. Älä sit. Mitä tulee? Siinähän tuo. Klups. Tostahan pääsee. Joo. Alright. Vittu. Mitä sä nyt oikein rupeet vetää sitä? Ei se mitään limppari oo. Se oli noin kestävä. Niin. Se oli aika sitkeä runtti. Rotkee sintti. Tuolla on varmaan jotain kivaa. En ties. Mutta mä ostan kyllä sillä ensimmäisellä 8 kullalla, niin sen mining helmeti. Se onkin niin saakelin kallis, mutta ihan sama. Aipa hyötyy rakentaa tommonen. Oli, huikeesti. Miten mä saan tapettua ton yhden pässikän tuosta? Okay. Perkele.